Häh? Joo. En tiedä. Miten niin? Saahan sinne mennä. Miksi ei? Jos mä sen vie. Paljonko se kilometri? Joo. Sinne vaan. Kenkään keino. Hiidenurmus. Myrsky kaatanut puuta. Oho. Yksi aina. Ei oo kyllä hyttysiä, mutta kun se yksi iskenyt vasta tällä reissulla ja ei näy kuinka yrittää ilman myrkkyjä on vielä. Ei nekään oikein ole vielä virkeimmillään, kun on näin kylmä. Mitä tossa oli 10 astetta lämmintä. Ei siinä mitään, tää on ihan hyvä keli vaeltaa täällä. Vai mitä on mieltä se ykkösvaeltaja? Kädessä, mutta nyt se on täällä. Vähän ehkä on turhana ihan. Ota pois.